don't hesitate to ask. Please always pay attention to signs in the aircraft and the crew, who's there to make your flight safe and comfortable. Thank you for your attention, and we wish you a pleasant flight with Air Baltic. Hyvät matkustajat, olemme valmistautumassa lähtöön ja pyydämme teitä kiinnittämään huomioon hetkeksi tämän koneen turva- ja pelastusominaisuuksiin. Istuintaskusta löytyy turvakortti, josta käy ilmi uloskäyntien ja pelastusliivien sijainti sekä muita turvallisuus- ja pelastustietoja. Pyydämme teitä lukemaan sen ennen nousua. Haluamme myös muistuttaa, että tupakointi on kielletty tällä lennolla. Tupakointi ja sähkötupakan käyttö on kiellettyä koneessa. Pyydämme teitä varmistamaan, että kaikki käsimatkatavarat on sijoitettu joko matkatavarahyllyille tai edessäne olevan istuimen alle. Tarjoilupöydät ja istuimet ovat yläasennossa, käsinojat ovat alhaalla, ikkunaluukut ovat auki ja turvavyönne on asianmukaisesti kiinnitetty. Voitte jatkaa kannettavien elektronisten laitteiden käyttöä, jos niissä on lentotila ja asetatte ne nyt lentotilaan. Voitte myös sammuttaa ne lennon ajaksi. Turvallisuutenne ja viihtymisenne on meille todella tärkeää. Henkilöstömme auttaa teitä mielellään milloin tahansa. Pyydämme teitä kertomaan meille, jos teillä on jotain kysyttävää tai tarvitsette jotain apua. Kiitos kun matkustitte kanssamme tänään. Toivomme, että lentonne meni mukavasti ja miellyttävästi.